enää ajat niin kuin oli ennen. Kun Hitkovuorikin pelloilla häiri 30 torpparia muijineen. Nyt vaan vedellään unia niin pian kuin navetaskareista päästä. Niin. Kun liehutaan poikaa kanssa koko yö. Aika poikia. Ja nämä niskavuorelaiset. Rahaa naivat joka sukupolvesta ja taloa rakentavat. Onni. Totuus. Vapaus. Onni on, kun kaura ja nurmi heinä kasvaa kevätsateessa niin, että korvissa kohisee. Sitä syksyn kutua ihminen tuli tänne aamme, ei ole koskenut minun sormen täälläkään. Minä en sallista tulevan tänne. Puolet tästä talosta kuuluu minulle. Olen sidottu käsittäni ja jaloittani niskavuoreen. Tulen hulluksi, kun ajattelen sitä. En saa autua mistään. Miksi kidutat itseäsi? Sano suoraan, mitä pelkää. Minä pelkään puolestasi. Mutta on se vaan sellainen fröökynä, että ei sillä meidän kylään olisi jäämistä. Niin kai, niin kai. Siihen emäntä nyt ottanut pahakseen, vaikka tuli tässä lörpöteltyä. Hyvästi vain kautta. Minä en tiedä, että kuten kuvasta.